vittu. Aika hyvin rullasta. Niin, rullasi hienosti äsken. Onko koskaan käynyt tuolla, että juossut läpi arvokisoissa? En mä arvokilpailussa läpi ole juossut, mutta niin kyllä mä yliastuttaja. Hyppää kuitenkin. Yliastuttaja varmaan niitä sattuu. Kun, mitä sä nyt itse sanoisit se, että aina täysillä, ettei sitä koskaan ruveta varmistelemaan. Nyt lähti! 3.25 ja 27, se on muuten siinä! Nyt näin kävi tarjoa, että Pete teki tuloksen, mutta Panan Pete saa hypätä ton kolmannen vielä tosta pois kuleksimasta. Niin jos sieltä tulisi vaikka toi world record 8.95, mikä ei välttämättä, ei välttämättä toi 3.57 pohjalta ainakaan tuu, mutta ja se meni yli astus. Näin siinä kävi sitten, että Pete hoiti hommat ammattimiehen tyyliin. Katsotaan vielä hidastus tuosta lähtee replaynä käsi ylös ja tää on varmaan se voittohyppy nimittäin. Vai olisiko tää toi viimeinen yliastuttu? Ei, kun tää on nimenomaan tää 3.27. Komea ja upea, mutta onneksi meni hiekan puolelle. Joo. Näin on. Muuten voisi tulla vähän kipeäksi. Mut hiekkaa ei, varmaan... jäi vielä jäljelle. Anteeksi, mitä? Hiekkaa jäi vielä jäljelle tonne. Joo, näin kävi. Meillä on muuten Petiä vähän yhteisiä tuttuja. Lähdetäänkö yhdessä terveissä? Lähetetään yhdessä terveissä. Lähetäänkö sä vai lähetään? Lähetä sä. Satulle kovasti terveisiä. No niin, sinne mahtava meni. Mahtava homma. Mä ajattelin, että miten sä oot no hyvin tiedät tuosta pituusesta, mutta sä tarvitset tuntea sitten Satuja. Aivan, kato, sieltä on tullut vähän, saatu konsultoida. Aha, no niin. Tällä pohjalla. Mut sitten me mennäänkin pikkasen mainoskatkolle ja ihmetellään sen jälkeen sitten, kuka lähtee Pete vastaan pelaamaan tuonne finaaliin. Sä mitä pääsit finaaliin asti jo tässä vaiheessa. Oho. Ei mitään muuta kuin panna mainokset rullaamaan ja nähdään hetken perästä taas sitten uudestaan. Osmar G:n väsäämä seikkailupeli, joka taitaa olla myös ensimmäinen suomen kielelle tekstitty kunnon seikkailupeli. Ennen pelin alkua voi valita, haluaako tekstityksen suomeksi vai englanniksi. Pelin juoni tiivitettynä on Halloween-yö ja syrjäisellä seudulla pienessä mökissä päähenkilö Ben ja hänen enonsa suorittavat ensimmäisiä kokeitaan juuri rakentamallaan manonreikägeneraattorilla. Kuinka se ollakaan, salama lyö laitteeseen juuri sen käynnistymishetkelle, joka villiintyy ja lyö manonreihin toisen kaksi. Samalla hetkellä manonreijan toisessa päässä on meneillään hurja takaajo, jonka osapuolet sinkoutuvat manonreijasta vaan kiertona. Muukalaiset eivät moisesta pidä ja kidnappaavat Benin enon. Ben onnistuu piiloutumaan muukalaiset ja alkaa miettiä, kuinka saisi pelastettua enonsa muukalaisten avaruusalukselta. Pelastusretkellä Ben joutuu ratkomaan mitä erilaisimpia ongelmia. Tähtikaukoputken operoinnista aina muukalaisten keskustietokoneen hakkerointiin asti. Peli on graafisesti erittäin hyvän näköinen ja lähes kokonaan käsin piirretty, renderöityjä animaatioita lukuun ottamatta. Pelin ainoa miinus on se, että pelissä ei puhetta kuulu kuin alkudemossa. Muuten äänipuoli on kunnossa, ääniefekti ja musiikki hyviä. Miinuksena voi myös pitää pelin lyhyyttä. Suomenkieliset tekstit napsatavat pelien PC-käyttäjäkunnan makuhermon varmuudella. Naurua saa paikkapaikon pidätellä, jottei häiritse naapurin tanttoja yöaikaan. Katsotaan hetki peliä. Arvosana 8.5. Lisää mukavia autopelejä. Pim! Toivomuksesi toteutui. Tässä on arvostellut Sony PlayStation ilmestynyt Super Sonic Racers, jolla ei todellakaan ole mitään tekemistä sekan Sonic Seelen kanssa. Vaihtelevia ajoneuvoja löytyy ilma-aluksesta aavikkokirppuihin, veneisiin ja raketteihin. Myös rat ovat yhtä lailla vaihtelevia. Iris-pelin on napattu suoraan Micro Machine-sarjasta, mutta toteutus on tehty sarjakuvamaisen hauskasti sarjisääniä ja musaa taitavasti viljellen. Radat ovat ensimmäisellä kierroksella hankalia, mutta homma lähtee rullaamaan melko nopeasti. Kaksinpelinä Super Sonic on mitään mahinoita ajanpiedettä ja vie mukanaan pitkiksiin aikajaksoiksi. Yksinkin pelattuna aikajot, maailmansarjat, mestaruuksijat ja muut vaihtoehdot viihdyttävät ihan jees. Tästä voi sanoa reilusti koko perheen viidettä hauskin millaan. Faija on Dr. Diabolic, Funtionen, Lucky Lash ja Systeria ja Porukana ja... Peli se sanoi tänään, no, Game Overin semifinaalin pelinä. Höysteen arvosana 9-. Elliot ja Clarys ovat tavallisia koululaisia, jotka saavat kummatkin maistaa tappion karvasta kalkkia päivällä. Yöpuulle mennessään unimaailma heittää heidät jonnekin kauas. Knight on meidän jonkinlainen unimaailman sankari, joka pystyy lentämään ja tekemään mitä ihteellisimpiä taitotemppuja. Painajaismaailmassa heillä on tämä oma sankarinsa, joka pystyy estämään pahaa Weisermania nousemasta meidän maailmaamme. Näin estää Weisermania viemästä meidän yöunivaramme. Uskovankin tahtoa, mutta sekä Saturnin Knights-pelissä on kyllä juuri tällainen fiilis. Painajaisia tuskin Knight saa ketään näkemään, sillä työn jälki on hienoa soundimaailmasta lähteä. Musasoundit ansaitsevat oikein erityismaininnan tässä pelissä. Muutenkin voi olettaa Knightsin putoavan täysin perheen nuorimpaan pelaajakuntaan.
Kun olet opetellut ohjaamaan naitsia, ajonautintoa piisaa 9 edestä. Maailmaa uhkaa jälleen mieletön ase. Ainoana vastuun tuntevana maailmaasi kohtaan sinä uhraudut ja lähdet epätoivoiselle missiolle loputtamaan tie- ja tunneliverkostoon, jotta saisit tuhottua maailman pahan aikeen. Saattaa kuulostaa jokseenkin tutulta, mutta itse homman hoitaminen ei todellakaan ole niin yksinkertainen. Sonic Playstation Tunnel B One on erittäin hieno työnäyte siitä, että pelikonsolin grafiikka on tällä hetkellä parhaimmillaan. Vaikka ajaisit aluksella täysillä tunnelia, kone ehtii piirtää kaiken vastaan tulevan grafiikan hienosti. Yksityiskohdista voi mainita konekiväärin luodin. Sen iskeltäessä muuriin nouseva pöly on uskomattoman aidon oloinen. Aseita löytyy oiva valikoima samoin kuin vihulaisia. Tunnel B1in musiikki on hieno sekoitus Batmanista ja Darkmanista. Ehdota Shoot'em Up Elittiä. Ainoa mitä ei hommasta kaipaamaan oikeastaan oli kuvakulma ohjaama sivermeen takaa. Mutta kokonaista se ei pahasti hetkauta. Hienosta duunista arvostelusta ysin perinä. Ja taas tuli yksi peli 3D-räiskintäsarjaan. Näitä pelejä on tullut tiukuhinnata sitten legendaarisen Wolfensteinin. Teknisesti pelit paranevat koko ajan, mutta on vaikea keksiä uusia. Muutamia poikkeuksia tosin on. Slam Machine Head on tarinansa puolesta iloinen poikkeus. Aluksi pitää tuota alienin kotiloita voimajohdoista, jotta virta pääsee etenemään. Sitten pitää saada juna ulos varikolta, saattaa sehenä perille ja niin edelleen. Useimmiten näistä räiskinnöissä ei ole selkeää tarinaa, joten siitä plussaa. Muuten mitään ihmeellistä ei pelissä ole. Grafiikka hyvää, äänet myös pelinne kaikin puolin ihan mukimenet. Asearsenaali ja tavalliset konarit, joista ei muuten skodet lopu, ohjuksia, kahdenlaisia liekinhentejä ja niin edelleen. Ihan kunnon räiskintäpeli. Tsiikataan hetken grafiikkaa. Viton pisteet, 8+. PlayStation sylkee pelejä maailman joulun alla yhä kiihtyvään tyyliin. Crash Bandicoot on Sonyn oma tuotos ja satsaus näkyy kilometrin päähän. Crash tulee aikanaan nousemaan samaan asemaan PlayStationille, mihin Mario on noussut Nintendolla ja Sonic Segalla. Vaikka Sony luopuukin omasta suorasta pelituotannosta, joku tulee varmasti jatkamaan näitä seikkailuita, siitä ei ole epäilystä. Crash hyönän olan yli vilkuileva tyyli on taatusti omaperäinen, vaikka jotenkin muistaakin isoja bodareita. Crash Bandicoot vie niin sanotut tasohyppelipelit uudelle tasolle. Grafiikka, musiikki, soundit, huumori, haaste, ideat, 3D-mäisyys, kaikki toimivat yhteen sulavasti kuin sinfonia. Peliä tullaan pelaamaan Game Overissa, eli Go'ssa, ennen syksyä joulua riittävästi, jotta katsojatkin pääsevät tekemään samoja johtopäätöksiä. Mutta nyt, katsotaan hetki peliä. Tämä johtopäätös on se, että Crash on ansainnut arvosanakseen 9.5. Ja siellä on meidän tämän päivän vieraat, jotka on Helsingin Ringetestä. Ja siellä on myös heidän upea valmentajansa herra Krisu jossain tuolla pyörimässä, että Krisulle myös terveisiä tällä lailla. Ja siellä saatiin Krisun kuviinkin vielä. Noin. Ja sitten onkin aika selvittää, että kuka lähtee pelaamaan Peteen vastaan tuonne finaaliin. Ja meillä on tossa, pitäisi olla pari pelaajaa langoilla, siellä pitäisi olla Tuomo. Oot sä Tuomo siellä? On. Ja sit siellä pitäisi olla Jarkko. Joo, niin. Oliko se Jarkkokin siinä? Sieltä kuuli jotain pientä. On. Hyvä. Missä Tuomo soittelee? Viitsaarelta. Anteeksi? Viitsaarelta. Entäs Jarkko? Vantaalta. Ja meillä on tossa tommonen uusi peli tommonen, joka tuossa arvostelussa äsken näkyy, tommonen Sonic, Super Sonic autopeli. Ja siinä on ideana semmonen, että pitää ajaa tietä pitkin ja välttää putoamassa rotkoihin ja muihin ja ajaa niin kovaa, että toinen jää tavallaan niin, niin jälkeen, että se putoaa ruudulta ulos. Oletteko joskus pelannut Micro Machinesia tällä lailla? Se on aika sama tyylinen. Joo. Tätä pelataan ihan samaa systeemillä. Nyt mä annan noin puhelinnäppäin ohjeet, joten katse tarkasti puhelimeen. Kakkosella panaa kaasu pohjaan niin kuin normaalistikin. Ykkösellä ja kolmosella käännytään niin, että kaasu on alhaalla. Nelonen kutonen kääntää ilman kaasua. Kasi on jarru ja niin kuin pakki yhtä aikaa. Meniks perille? Joo. Ja ideana on siis se, että siinä vaan ajellaan ja erittäin hyvä keino on myös kiilaa toinen ulos noista jyrkänteen reunoista ja silleen saa aika helposti etumatkaa tehtyä. Meillä on minuutti aikaa ja katsotaan, että kumpi saa enemmän voittoja siinä minuutin aikana. Ja sitten kun me lähdetään tästä ajelemaan eteenpäin, niin mä annan teille ensi ohje, että ensin toi Tuomo painaa vähän aikaa kakkosta, niin me nähdään, että kumpi auto lähtee liikkeelle ja sen jälkeen toi Jarkko, että varmistaa kumpi on kumpi. Onks tää hyvä? Joo. Eli Jarkko ensin, että painaa mitä Tuomo painaa ekana. No niin, sit pannaan peli pyöriin ja ruvetaan jännittää, että kuka teistä lähtee pelaamaan
seuraavaa finaalia, niin pitäisi... Nyt Tuomo, painas kakkosta. Ei vielä, mutta nyt paina kakkosta. Ai kakkosta, älä kasia paina. Hei, älä enää paina! Se peruta tulos kuin kuvasta. Noniin, no sitten toni, nyt seuraavaksi painappas Jarkko pikkasen kakkosta. Kakkosta pikkasen. Pikkasen kakkosta. Painas vielä. Ei tapahdu mitään. Onko siellä nyt Supersonic parametrit kavereilla päällä ollenkaan? Painappas Jarkko vielä kerran kakkosta. Nyt ei tapahdu yhtään mitään. Siellä pojat vähän korjailee, siellä on taas jotain hämärää liikenteessä. Odotellaan se hetki, niin saat päästä painaa uudestaan siitä. No niin, olisiko siellä jotain uutta nyt? Ei ole vielä valmista, kaverit siellä sähläilee taas tavalliseen tyyliinsä pikkasen. Heittää vähän siellä volttia tuolla tekniikan pojat. Niillä nyt aika usein unohtuu jotain pikkuasioita tuolla noin. Onko sulla käynyt, Pete, koskaan silleen, että olet lähtenyt treenaamaan yhtäkkiä omat piikkarit ja imaa? No ei niin hirveän monta kertaa, mutta aina joskus käy. Kyllä niitä sattuu. Mulla on ainakin pari kertaa sattunut, kun mä vähän kanssa pelaan kaikennäköistä pientä, niin menen johonkin salille ja ähisen siinä piilolinssit päähän ja muuta kaikkea. Yhtäkkiä katsot, eihän mulla ole kenkiä. Mitä tässä nyt tehdään? No sitä on eräänkin kerran pelattu kuule lentopalloa noilla trackikengillä ja tämmöisillä, mikä nää, trekkauskengillä, tietysti tälleen. Mutta nyt me pannaan käyntiin, pojat on siellä kuulemma nyt laittanut kaikki ojennuksiin, joten Tuomo painaa eka ihan pikkasen kakkosta. No niin, toi liikahti ja sitten Jarkko. Noin, sit lähdetään meidän Jarkkoon toi. Tuomo on toinen ja siitä Jarkko veti suoraan reuna yli ja nyt Tuomolla on hyvä mahdollisuus siitä ajaa. Pidä itses vaan, ei kun ajoit säkin ulos. Nyt Jarkko, ei kun rajaa sitä ruutuun pitkin. Nyt pääsee Jarkko ottaa varmaan Tuomosta pienet. Ei, Tuomo pääsi hyvin perään ja ei kun ulos sieltä reunalta. Katsotaan miten käy ja sieltä tuli ensimmäinen voitto. 1-0. 1-0. Jatketaan eteenpäin. Siitä lähtee näin. Ja sinne, ei kun se olisi saanut käännettyä, vaan muistakaa, että yhtä nappia kerrallaan saa vaan painaa. 30 sekuntia enää jäljellä. 1-0 johtaa tällä hetkellä, ei kun ala. Nyt on mahdollisuus päästä 2-0 johtoon siitä, mutta pomppii pahasti. Sieltä tulee terästen rotkoon vaan. Nyt jännitys tiivistyy, miten käy. Ei ihan ehtinyt ottaa sieltä pisteet. Siinä oli tämä tasoitus erittäin lähellä. Miten käy nyt? Tasoitus tuli. Me joudutaan ottaa ratkaisu tästä vielä. Tästä lähdöstä tulee ratkaiseva lähtö. Sieltä tulee huutoa korvaa, että 2-1 voitti, mutta mun mielestä ensimmäinen piste tuli siitä, kun se peruutti siinä ulos siinä testausvaiheessa, joten tilanne on kyllä 1-1. Eiks näin oo pojat Tuomo ja Jarkko? Mut kumpikinhan sai yhden kerran vaan voito, eiks näin oo Tuomo ja Jarkko? Joo. Näin on. Ja Tuomo, sullahan oli se valkoinen auto, eiks niin ollut? No niin, nyt on... Nyt te, siitä vaan jatkatte pelaamista. Siitä Tuomo ovelasti kiilas. Eikö anteeksi, Jarkko kiilas Tuomo ulos. Tilanne taas Tuomo pääsi, että käänny jo Jarkko tuli siihen, ei kun väärä suunta. Nyt molemmat meni alas, jännitys tiivisti, kumpi ottaa seuraava erävoito. Ja Jarkko veti taas ulos, mutta tulisi mitään, Tuomo meni perässä. Jarkko sitä kiihdyttää, Tuomo tuli äkkiä rasterilla perään. Käänny Tuomo! Toiseen suuntaan, nyt pääsee Jarkko, ei kun sekin meni rintaan alas. Eikö käänny sen sillalle vaan. Ja sinne menee taas Jarkko ulos. Tuomo ajaa nyt yli sit sillasta. Ei ohi, mä lämmen ohi. Nyt Jarkko taitaa ottaa sieltä. Ei ihan ehtinyt, sekin tipahti ala. Tästä tulee verinen taistelu. Nyt on sulla hyvät mahdollisuudet. Ei nyt kyllä ja nyt ei vieläkään. Sekin meni reunalta alas. Pysy tiellä vaan, ei nainen suunta. Yritä. Ajattelen niinku sen auton nokasulta. Nyt on kyllä hyvät mahdollisuudet vetää siitä pisteet kotiin. Ei riittänyt. Just tipahti reunalta. Ja siinä tuli voitto. Näin kävi, että Jarkko otti voiton. Oho. Tuomo, se oli aika lähellä, mutta Jarkko just otti voiton susta. Oliks vähän vaikeeta pelaa, Jarkko? Joo. Se oli vähän hankalaa. Siinä pitää mielessä, että se auton suunta on niinku sama. Että sen nokan suhteen sitä pitäis kääntää sitä autoa, eikä niinku ruudun suhteen. Se siinä hämäs välillä, että te menitte niin monta kertaa ulos, mutta Jarkko nyt voitti nippa-nappaa. Älittäin tiukkaa oli, että hienosti pelattu Tuomo. Sitten voidaan toinen erä, siellä pitäisi olla Tapani ja Jaakko. Joo. Onks Tapsa siellä, Tapani? On. Terve, mistä sä soitat? Ilmajoelta. Anteeks? Ilmajoelta. Mua hämää välillä toi ihmisten murre. Se on kyllä komeen kuulostu, kun ihmiset puhuu tuosta murre. Mihin sä oot muuten, Pete, hukannut sun Oulun murteen? Se on varmaan tuossa, kun Hämeenlinnassa nyt asunut vuodenpäivät, niin on hieman muuttunut, mutta ei, kyllä se sieltä sitten kuitenkin pohjimmilta aina tulee. Tulee. Sitten se pitäisi olla Jaakko kanssa. Joo. Oletko Jaakko siellä? Mistä soitat? Siuntiospäin. No niin, sitten mitä on, kun pannaan peli käyntiin ja tehdään se sama testi tuossa alussa, että katsotaan, että kumpi on kumpi. Eli jos vaikka Tapani painat nyt pikkasen kakkosta sieltä.
Noi ja sitten paina Jaakko. No just, siinä te olette. Jaakko on toi violettiauto ja Tapani on valkoinen ja sitten pelikäynti. Siitä lähettiin ja siitä Jaakko vetäs suoraan. Ei kun Tapani vetäs ulos, Jaakko on hyvät mahdolliset pysyä tiellä, mut ei kun sieltä sillalta alas. Sieltä Jaakko tulee takaa ja Tapani lähtee pienestä johdosta. Ja siinä tuli ensimmäinen piste, vaikka tuli juuri menetys. Sinne tuli Jaakolle yksi piste. Siitä lähdetään uudestaan viivalle. Noin, lähdetään nollasta liikenteeseen. Nyt Tapani, sun pitää kirja, sulla on se valkoinen auto. Tapani lähtee sitä kautta, mutta vetää suoraan pihalle. Kyllä nyt vetää, kun Jaakko aika tyylikkäästi tässä rauhallisesti. Ei, just kun pääsin kehumasta, niin ei kun menee tehunukselta alas. Nyt on hyvät mahdollisuus ottaa toiset pistet. Käännä, älä ajaa ulos! Just, ja toinen perässä. Siitä vaan Jaakko rauhallisesti Tapani perään vaan sinne. Ei, ai, nyt on paha, nyt tulee etäisyyttä, mutta ei ihan riittänyt. Sekin tipahti alas. Ei kun sieltä reunukselta. Käännä nyt Herra Jumala tien mukaan. Ja siinä tuli kaksi munaa voitto. Ja siitä tullaan takas studioon sitten. Kiitos pojat, siinä lähti voitto. Eli Jaakko otti kaksi munaa jo voiton tässä näin sitten. Mutta älä sure Tapani, kyllä se on... Joo, ei mitään, mutta ei se kääntynyt oikein kunnolla. Niin, se kato, siinä on pieni viive, kato. Se on sellainen, että se lähtee niinku silleen ja sun pitää se nappi alhaalla niin kauan, että se kääntyy. Joo. Ja, mutta ei tää helppo peli ole tarkoitus ollakaan. Että, tarkoitus oli vaan saada voittaja selville, että tää on kyllä hyvä peli pelata niinku noin muuten. Tää pitää vähän tottua vaan. Täällä lähti sitä sureen. Jaakko siis meni finaaliin ja tuonne semifinaaliin Tuomoa vastaan. Tuomohan voitti ekan, eikö näin ollut? Jaakko ja Tuomo pitäisi olla siellä. Onko Tuomo siellä? Oh. Jee, kun Jarkkohan se voit. Jarkko. Niin. Jarkko, ootko siellä? Joo. No niin, Jarkko ja Jaakko. Siinä onkin kaksi nimeä, jotka menee multa takuun varmasti sekas. Mm. Elikkä Jarkko ja Jaakko pelaa nyt tässä sitten, kumpi pääsee pelaa finaaliin Peteen vastaan. No niin. Ja sitten mennään katsomaan tonne noin suoraan autoille ja panaa peli käyntiin pitemmittä puheitta. Meillä on niitä vähän kiire ja ensin tosta Jarkko painaa vähän kakkosta. No niin, se on Jarkko ja sitten Jaakko. Ja tää on yhdestä voitosta poikki ilman, että ohjaamosta nyt. Peli käyntiin ja siitä molemmat ajoivat ensin komeasti pihalle. Molemmat tulee vierekkäin sinne, sieltä lähtee. Ei ihan riittänyt vauhti. Ja kumpi sitten oli kumpi? Mä en muista enää. Ja siinä Jarkko taisi tipahtaa Jaakko perässä. Eiks näinpä? Jaakko on valkoinen. Jaakko johtaa lievästi. Siinä meni. Nyt on hyvät mahdollisuudet Jaakolla. Jos ei putoa, mutta kun putos. Ja sinne heti Jarkko pelaa. Jaakko, nyt pysy tiellä, ei kun siellä tulee ja molemmat rinnettä alas. Tää menee aivan älyttömän tarkaksi peliksi ja sitä taas molemmat nyt meni lätäkköön vaan vuorotelle. Siitä vaan nyt Jarkko, ei. Jaakko, pysy tiellä, nyt ajat sen sillan yli, niin sulla on hyvät säänsit. Nyt on hyvät säänsit, anna mennä, älä aja liian lujaa, käänny jo, ei kun ulos ja kaveri perässä. Jarkolla pitäisi olla valkoinen ajoneuvo. Nyt on hyvät mahdollisuudet. Ei kun, nyt yli vaan sillasta rauhallisesti. Ja käänny, aja sinne sivuun, aja vaan. Ja sieltä tuli voitto! Näin on! Jarkko! Jarkkohan sä ajoit valkoista, eikö ajanut? Joo. Jarkko ajoi valkoista, eikö näin ollut? Ja Jaakko oli siinä toi violettiauto. Joo. Jaakko, sä olit kakkonen. Sulle lähti lohdutuspalkinnoksi siitä kuitenkin Sonin korvalappu. Lätinät ja Jarkko voitti. Jarkkohan sä ajoit valkoista, eikö ajanut? Joo. No niin. Ei se niin ollut. Ei se ollut niin. Ei. Jaakko voitti sanata ohjaamosta. Mä sanoin, että mä menen sekaisin näissä nimissä. Eli Jaakko voitti, Jarkko yritti vedättää. Aika sika jätkä. Mä kysyin, että ajatko sä valkoista? Joo, totta kai. No niin, Jaakko. Tekis mieli ottaa korvalapput peke tosta hyvästä, mutta saat ne kuitenkin. Eli Jarkko finaaliin. Ja sitten Game News-peli, ole hyvä Maria. Ei. Kiitos Vito. Tänään uutisosuus onkin lyhempi monien peliarvosteluiden takia. Sega lanseeraa Saturnista niin sanotun NC-versio. Netcon pyytopaketti pitää sisällään 28 800 modemin, puhelinpiuhat, selainohjelman, joka sijoitetaan ohjelmanmuistikortin paikalle, näppäimistön sekä hiiren. Näppäimistö ja hiiri sijoitetaan peliohjaimen tilalle, jolloin surffailu käy kätevästi TV:tä monitorina käyttäen. Tämänhetkisten tietojen mukaan tällainen internetpaketti ilman itse konetta tulee jäämään alle 1500 markan. Setti tulee markkinoille maalis-huhtikuussa. Saturnin suositushinta on tällä hetkellä 1695 markkaa. Remedyn jenkkijulkaisu venähti hieman ja täysin suomalainen Death Rally näki päivänvalon vasta menneenä keskiviikkona. Eurooppaan peli tulee 29.11.
ja kauppoihin romppu tulee Suomessa viimeistään joulukuun alkupäivinä. Detrain-nälkäiset voivat käydä loadaamassa server-version osoitteessa www.apogee1.com. Virginin Red Alert ilmestyy kauppoihin 19.11. Ja kun lisäämme tähän, että ensi viikolla on luvassa Sega Worldwide Soccer huippufudiksen esittely ja 4 muuta arvostelua sekä vieraana pankkikarkurit, on Viton vuoro jatkaa. Minun puolestani kaikille isille oikein lämmintä isänpäivää huomenna ja ensi viikkoon moi! Ja sitten on aika lähteä finaaleihin ja varmistaa nyt vielä ohjaamosta, että olihan meillä siellä finaalissa Jarkko ja Pete. Niinkö se oli? Onks ohjaamossa kukaan hereillä? Jaakko! Mä en muista, Jaakko siis on finaalissa, näinkö on? Oliko näin? Hyvä, Jaakko ja Pete pelaa finaalissa tämmöstä Crash Bandicoot-peliä, tämmönen uusi peli. Ja nyt sit molemmat siellä, sekä Jaakko kotona että Pete tässä näin, niin korvat hörölle. Nappeja nimittäin tulee aika paljon. Tää on kolmiulotteinen peli. Periaatteessa niin kun liikutaan niin kun napeilla 2 eteenpäin, 4, 6 oikein, vasen, 8 taaksepäin. Mutta sen lisäksi pitää aika usein hyppii esteiden yli. Silloin pitää painaa 1 tai 3, silloin se niinku hyppää eteenpäin. Siinä on molemmat niinku sitä vaat, että siinä voi läiskiä niinku ihan vapaasti. Sitten se on semmonen juttu, että jossain myöhemmin, mutta me ei kyllä ehditä pelaa niin pitkään, kun pelataan vaan minuutin jaksolla, niin antaa olla ne loput napit, ettei sotke liikaa. Eli niinku eteenpäin hyppy, 1, 3, sitten 2, 4, 6 ja 8 liikkuu niinku, niinku eteen taakse oikein vasen. Aika selkeetä, eikö se ole? Vai mitä, Petri? Kyllä se varmaan, jos sä sanot, että se on selvää, niin aivan. Haittaa selvää. Tehdään silleen, että panaa Jaakko aloittamaan ja peli käyntiin siitä ja ei siis sen kummempaa. Ootsä Jaakko siellä? Joo. Ootsä hengissä? Joo. Hyvä. Sitten me lähdetään pelaamaan, sait varmaan ne ohjeet, että minuutti lähtee nyt ja tuota käyttävää pitkin eteenpäin ja no laatikoiden, hei yksi nappi unohtui, laatikoiden kohdalla voi painaa 0. Meis takaspäin vähän matkaa, 0 paina siinä. Se rikkoo ne laatikot, niitä omenoita pitää kerätä, niistä laatikoista ilmestyy. Sitten tuli yksi elämäkin, mutta sinut ei ole mitään väliä. Rikossa vielä se yksi laatikko. Vähän lähemmästä laatikko, siinä noin. Ei sieltä ei tullu omenoita, mutta omenoita pitää kerää, niistä, niitä me pitää lasketaan tässä. Tähän keräämään, sit on yli pitää hypätä. Älä nyt käy, päijää siihen suoraan, sehän leikkaa sitä kintut poikki toi hirveen kokoisella saksilla toi. Sit lähdetään eteenpäin uudestaan, siitä vaan noin ja rikon laatikot, siitä vaan jos siellä olisi omppuja. Sieltä tuli omppuja, kato päälle kun pomppaa, sieltä tuli omenoita. 2 omenaa kerätty, hyppää vielä päälle, noin. Ei siellä ole enää mitään, kokeile vielä seuraavaa. No, anna mennä eteenpäin vaan, mitä sä jäädään leikkiin? Siitä vaan mennään, 2 omenaa kerätty, siitä hyppäät yli, painan 1, pitempi, just noin, sit varo monttu! Kyllä meni lähelle, siitä vaan hyppäät yli noin, sit tulee seuraava laatikko, hyppäät taas montu yli, kävele lähelle ja sitten paina 1 siinä ja pidä pohjas, ei kun vajaaks, jäi pidä pohjas vähän pitempään. Aika loppuu nyt, eli 3 omenaa ehdit kerätä ja kuolit kerran. Tässä on nimittäin aika tiukka tää aikataulu, me joudutaan tekemään tällä lailla näin, että joudutaan pelaa lyhyellä, kun meillä on tosiaan vähän lyhyempi lähetysaika. Mitäs tää näytti, Tania? Olisitko pelannut mielellään tämmöstä peliä? Olisitko pelannut? Joo, tää on ihan kivalta. Tää on ihan kivalta. Onks tää niinku mukavampi kuin se yleisurheilupeli? Joo. Joo, tää onkin sellainen uusi hittipeli. Mä annettiin tälle 9,5 arvosanaskin. Tää niinku, tästä tulee varmaan tulee tosi kova hitti. Ja sitten Peten vuoro, katsotaan saako enemmän kuin 3 omenaa kerättyä. Eli 4 omenaa pitää kerätä, että tasatuloksella edellä pelannut voittaa. Meillä on sellainen periaate. Minuutti aikaa ja peli lähtee siitä. Ja näpit on tietysti älyttömän hyvässä muistissa, mitä mikäkin totta oli. Totta kai. Sitten mitä mut kun pelaa. Siitä vaan kävele vähän eteenpäin noin ja... Tuossa. 1. Niin, mutta se oli 1, sillä on toisen omenat pohjalla. Se oli 1, 2, 3, 4. Mitä? 4 omenaa siitä jo. Se meni siitä! Ja sieltä lisää, kato nyt. Pete ihan niinku suvereenisti vetäs. Ja se kuoli siihen. Sori vaan, me pannaan tästä kohtaa poikki, kun meillä on aikataulu tiukka. Pete nimittäin voitti törkeen helposti tän peli. Se meni vähän niinku helpon näköisesti. Joo, ei tiennyt itekään oikein, mitä teki, mutta jotain teki. Näin on, sori vaan Jaakko, mutta näin kävi, että Pete pieksi, mutta sulle lähtee kuitenkin CD-korvalappuun tämmönen Sony Härveli. Se on aika hieno vehe sekin, että Pete, hei, sulla oli mitään joululahja ja ostoksi pieneni kummat, sä voitit nimittäin Sony... Ai niin, joo, pakkohan se sanoa, mutta niin No, sä voitit kuitenkin meidän pääpalkinnon. Joululahja ja ostoksi keveni pienellä, että pukki tuo kaikki.